kenen pistesalaatti onkaan tuoreen ja mehevin. Point Salad, peli 2-6 vihannesten ystävälle, 8 vuodesta ylöspäin, yhden pelin kesto 15 minuutista 30 minuuttiin. Point Saladissa pelaajien tarkoitus on siis tehdä maukkain salaatti, jonka ainesosat tuottavat pelin lopussa mahdollisimman paljon pisteitä. Kortit sekoitetaan ja jaetaan 3 samankokoiseen pinoon pisteytyspuoli ylöspäin. Tämän jälkeen käännetään pinon alapuolelle 2 korttia vihannespuoli ylöspäin vihannestoriksi. Pelaaja voi vuorollaan joko ottaa eteensä 1 pisteytyskortin tai 2 vihanneskorttia. Otetut kortit laitetaan eteensä pöydälle. Lisäksi pelaaja voi halutessaan kääntää milloin vain minkä tahansa pisteytyskortin pysyvästi vihannespuoli ylöspäin. Kerättyjä vihanneskortteja ei saa kääntää takaisin pisteytyspuolelle. Jos pelaaja nosti vihanneksia, vihannessarakkeet täydennetään pisteytyspinosta täyteen ja on seuraavan pelaajan vuoro. Peli loppuu, kun kaikki kortit pinosta ja vihannestorilta on nostettu. Sitten jokainen pelaaja laskee pistekorttiensa arvot yhteen. Jokainen vihanneskortti vaikuttaa jokaiseen pisteytyskorttiin. Eniten pisteitä kerännyt pelaaja voittaa peli. Point Salad. Vikkelä voittopisterikkaan vihersalaatin väkerryspeli koko perheelle.